Tervetuloa mukaan tähän perehdytykseen. Varmasti sullekin tuttu juttu. Facebookin paikalliset keskusteluryhmät, siis nämä kuuluisat puskaradiot, nehän on levinnyt ihan joka paikkaan Suomessa. Joo, juuri niin. Ja tänään me pureudutaan vähän syvemmälle siihen, mikä niiden rooli oikein on siinä paikallisessa keskustelussa. Aivan. Ja meillä on tässä pohjana tutkimustietoa, joka valottaa just tätä ilmiötä. Kyllä, ja käytetään esimerkkinä Pielaveden kunnan kokemuksia, jotka varmaan kuulostaa tutulta monessa muussakin paikassa. Just. Tavoitteena olisi siis auttaa sua hahmottamaan paremmin näiden, alustojen hyviä ja huonoja puolia. Miten ne vaikuttaa tiedonkulkuun ja jopa päätöksentekoon. Eli lähdetään liikkeelle. Mennään asiaan. Aloitetaan niistä hyvistä puolesta. Ihmisethän selvästi kokee ne hyödyllisiksi, kun niitä niin paljon käytetään. Joo, ehdottomasti. Se arkinen hyöty on ihan ilmeinen. Ne on tosi nopeita kanavia jakaa tietoa just jostain paikallisista tapahtumista tai jos on lemmikki hävinnyt. Niin, tai kuka korjaisi pyörän tai mistä saa hyvää palvelua. Juuri näin. Ja Pielavedelläkin tutkimuksessa mainittiin, että ne toimii tosi tehokkaasti vaikka toritapahtumien tai kirpputorien mainostamisessa. Saavuttaa ne paikalliset tosi nopeasti. Ja se yhteisöllisyys, varsinkin pienemmillä paikkakunnilla, se varmaan korostuu. Kyllä. Tutkimuskin vahvistaa sen, että ne voi ihan oikeasti luoda sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta ja tarjota tärkeitä vertaistukea. Se on monelle iso juttu. Sellainen digitaalinen kylänraitti tavallaan. Juuri niin. Mutta sitten on se kolikon kääntöpuoli. Niin, se joka tuntuu olevan vähintään yhtä yleistä. Tämä jatkuva negatiivisuus. Miksi se keskustelu kääntyy niin herkästi valittamiseksi ja syyttelyksi? Se on jännä juttu. Tuntuu, että se kynnys ilmaistaa ärtymystä on verkossa jotenkin matalampi. Ihan pienetkin kunan jutut, niin kuin siellä Pielavedellä se koulukeskuksen pihan siivous keväällä 2024. Joo, muistan sen tapauksen mainittavan. Niin, siitä nousi ihan kohtuuton tunnepitoinen kohu. Se eskaloituu nopeasti ja mittasuhteet voi vääristyä ihan täysin. Sellainen lumipalloefekti. Ja siinä kohtaa faktat taitaa unohtua aika tehokkaasti. Tämä väärän tiedon leviäminen on varmaan yksi isoimmista jutuista. Juuri näin. Tieto liikkuu salamana, mutta kukaan ei oikein ehdi tai jaksa tarkistaa faktoja. Yhden ihmisen kokemus tai joku väärinymmärrys voi paisua ihan omaksi totuudekseen siellä verkossa. Huhhuh. Ja tähän varmaan liittyy myös se, mitä tutkimuksissa sanottiin osaamisvajeista, siis luku- ja kirjoitustaidosta ja medialukutaidosta. Kyllä. Tämä on ihan keskeinen pointti. Jos viestit on epäselviä tai tosi tunnepitoisia ja sit lukijalla ei ole työkaluja arvioida sen tiedon luotettavuutta, niin soppa on valmis. Syntyy väärinymmärryksiä tosi helposti. Joo, ja pahimmillaan se voi ruokkia jopa sellaista viranomaisvastaisuutta. Ja se on aiheuttanut ongelmia myös Pielaveden kunnan viestinnälle, kun joudutaan oikomaan ja selittelemään. Yksi juttu vielä, mikä mainittiin, oli nämä ulkopuoliset ja vastakkainasettelut. Miksi ihmiset, jotka ei edes asu siellä, osallistuu niin kärkkäästi? No, se voi johtua monesta. Ehkä on jotain siteitä paikkakunnalle, tai sitten on vaan vahvoja mielipiteitä asiasta kuin asiasta. Mutta heidän äänensä voi vääristää sitä paikallista keskustelua. Ja sitten se me vastaan he-asetelma. Just. Sitä syntyy helposti. Pielavedellä esimerkiksi oli se keskusta vastaan kylät-asetelma. Se ei todellakaan rakenna yhteishenkeä, päinvastoin. Eli hyötyjä on, sitä ei voi kiistää, mutta riskit on kyllä aika merkittäviä. Mikä se on se tärkein johtopäätös tai suositus tästä tutkimuksesta? No se on itse asiassa yllättävänkin suora. Tutkimuksen ihan selkeä viesti on, että kunnan viranhaltijoiden tai luottamushenkilöiden ei pitäisi osallistua näihin puskaradiokeskusteluihin. Ai ei ollenkaan, ei edes yksityishenkilönä? Ei edes silloin. Se linjaus on aika tuukka. Okei, miksi näin? Eikö vuorovaikutus ole just tärkeää? Joo, on toki, mutta perustelu on tässä aika käytännönläheinen. Se osallistuminen näihin usein kaoottisiin ja tunnepohjaisiin keskusteluihin vie ihan valtavasti aikaa ja energiaa viranhaltijoilta ja päättäjiltä. Eli joudutaan vaan sammuttamaan tulipaloja ja oikomaan väärinkäsityksiä. Juuri niin. Pielaveden esimerkitkin näyttää, että se aiheuttaa turhaa selvitystyötä ja painetta asioista, joilla ei välttämättä ole edes todellista pohjaa. Se on tehotonta. Joten virallisen viestinnän pitäisi pysyä muualla.
Kyllä, hallituilla alustoilla, missä viestit on harkittuja, selkeitä ja vastuullisia, ei siellä somen pyörteissä. Ymmärrän. Eli nämä puskaradiot on todella sellainen kaksiteräinen miekka. Parhaimmillaan arjen apu ja yhteisöllisyyden paikka, Mutta pahimmillaan negatiivisuuden, väärän tiedon ja riteilyn tyyssiä. Just näin. tämän tiedostaminen auttaa varmasti sua suhtautumaan kriittisemmin siihen, mitä siellä lukee. Joo, kun seuraavan kerran selailet sitä oman alueen ryhmää, niin osaat ehkä paremmin tunnistaa näitä piirteitä ja suodattaa sitä tietoa. Ja jätetäänpä sulle vielä tällainen ajatus. Jos viranomaisten on viisainta pysyä poissa, niin kenen vastuulle se keskustelun laatu sitten jää? Hyvä kysymys. Niin, mikä vastuu meillä muilla käyttäjillä on siitä, millaiseksi se paikallinen nettikeskustelu muotoutuu? Voisitko sä itse tehdä jotain, että se ilmapiiri pysyisi asiallisempana ja rakentavampana? Sitä kannattaa pohtia.